Muito bom, do lago. Siitä suoraan. On niin pitkä sälli, että voi kurkata oikein puolen ikkunasta. Hop. Ups. Ei mitään. Ota pakkia siitä ja käännä pyöriä oikealle samalla ja pakilla. Saa keulon pois. Vai ikkuna kokonaan auki, ettei tota... No niin. Voitais eteenpäin. Tulla vaan. Pakki päälle, tuupataan vaan. No niin, stop siihen. Pyörät vasemmalle. No niin. Nyt siitä. Siitä niin. Vielä pudotti tuon. Siinä on hirveen saatana. Töppyränä. Sitten stop! Stop! Noniin. Joo. Se oli puu. Sit vasemmalle kaikki ja... Vielä vaan. Vielä. Noniin. Nyt. No power steering. Ei jaksa. Se on joo. Sitten me mennä vaan. Arvasti. Noniin. Mene. Hop.